silloin mä asun Lauttasaarissa. Mä olin menossa fillarilla tonne kaupungille treenamaan. Sitten mä näin semmoinen ystävä kuin Isse Karsten, joka oli just ollut täällä ja me juteltiin vähän. Se sanoi, Rauli, se on uskomaton. Tämä kaapeli, Nokian kaapelitehdas, täällä on niin kuin kohta semmoinen paikka, tiedätkö, että tämä on kohta 10 lepakon päälläkään. Siitä tulee olemaan täynnä treenikämpejä. Mä olin, ei voi olla totta, kenen kanssa olet jutellut? Ja hän sanoi, se oli semmoinen kuin Seppo Leinonen. Saman tien mä otin Nokian kaapelitehdas ja sitten soitin siinä vaihdelle ja saisiko Seppo Leinonen. Ja sitten hän vastasi, semmoinen tupakaviskisävyinen ääni. Ja hän oli aivan hämillään, että mitä mä olin kuullut näin nopeasti. Ja sitten mä tulin tänne ja sitten täällä ei ollut mitään muuta kuin kone. Tämä tila oli täynnä vanhoja rikkinäisiä laitteita ja öljyläikeitä lattialle. Tässä ei ollut mitään väliseiniä. Tämä oli vaan semmoinen iso hautausmaa, laitteiden hautausmaa. Ja joka kerros oli vaan täynnä, siinä oli semmoinen ruokala. Tämä vielä toimi silloin jonkin verran niin kuin Nokian nimessä. Täällä oli vielä nokialaisia. Ja silloin käytiin niin kuin lounastamassa. Pikkuhiljaa, kun täällä rupesi tulla enemmän kulttuuriväki, siellä ruvettiin myymään keskikalia ja siellä oli pizzat. Että se oli yhtäkkiä semmoinen paikka, siellä oli kaikki kerääntyy, neljäs kerros. Kyllä mä olin ensimmäinen vuokralainen ja sitten mun mielestä heti perään tuli Steffe Bremerin studio, joka oli sijaitsi meidän yläpuolella. En mä usko, että se kesti enemmän kuin vuosi, että tällä oli jo vähän semmoista meininkiä. No mä oon muusikko, kuten voisi ehkä huomata tästä. Kitaristi, sanotaan, jos ammatti pitäisi miettiä ja millä mä maksan vuokra, se on opettaja. Musiikin opettaja, mä opetan Siviksessä ja ennen sitä mä opetin, silloin kun Oulun kylässä oli vielä Pop Jazz-opisto, mä opetin siellä. Mutta pääasiassa mä oon soittaja ja säveltäjä, eli mä teen jatsia tai semmoista niinku sähköistä jatsi. Mä olin Helsingin konservatoriossa vuoden verran. Ja sitten mä menin Bostoniin opiskelemaan Berkeleyin 78-81. Mä olin 3 vuotta siellä. Ja sitten kun mä muutin takaisin Suomeen 81, sitten sen jälkeen mä oon periaatteessa ollut enemmän Suomessa asumassa. Silloin kun mä olin valmistunut ja tulin tänne Suomeen, hieno tämmöinen käsityölaji oli nuotien puhtaaksi kirjoittaminen. Ja mä tein sitä 15 vuotta. Se oli kyllä todella hyvä. Mä sain tehty sitä kotona ja silloin kun mun poika oli ihan vauva, mä pystyin olemaan hänen kanssa kotona ja kirjoittamaan nuotteja puhtaaksi. Ja se oli hyvä ammatti. Ja sitä kautta oppi myös kirjoittamaan ja myös musiikin kannalta näki erilaisia sovittajien ratkaisuja ja sitä kautta tuli semmoista alitajuista oppia. Ja siis mun ensimmäinen uravalinta oli valokuvaaja. Silloin mun suurin toiveni olisi ollut, että mä olisin ollut tämmöinen fotojournalisti, että mä olisin matkustanut ympäri maailmaa ja ottanut merkittäviä kuvia, jotka olisi muuttanut historiaa. Ja sitten pyrkin ATSKin. Meitä oli jotain 190 pyrkiä ja sitten tuli se päivä, kun se lista laitettiin ovella ja siinä oli pisteen mukaan. Ja mä olin numero 13 siinä niin kuin listalla, että hyvät pisteet, mutta vaan 11 pääsi sisään. Että näin lähellä se oli, että mun uravalinta olisi ollut ihan toinen.